Kirjani ja vähän teen päivätyökseni niin kuin IT- ja digihommaa ja tämä Mindbound on sitten jotain aivan muuta. Siitä tässä varmaan käydään läpi, että mitä. Mutta kun mä työkseni olen kuitenkin kirjoittanut aika paljon elämässäni ohjelmistoja ja tämmöisiä koneelle suunnattuja suoritettavia juttuja, niin sitten päätin lähteä kirjoittamaan jotain ihmistä. Ja sen takia me ollaan täällä tänään. Joo, kiitos Juha esittäytymisestä. Mutta aloitetaan ihan perusasioista. Kertoo 1200-luvusta ja niin sanotusta ristiretkiajasta. Päähenkilö on nimeltään tämä Mindbound. Hän on saksalaissyntyinen kauppiaspariskunnan poika, joka sitten mutkien kautta päätyy osaksi tämmöistä böömiläistä punaisen tähden ja ristin ritarikuntaa. Sitten liittyy Ruotsin ristiretkeen Paavin käskystä ja tulee tänne Hämeeseen käännyttää Pohjoisen Euroopan viimeisiä pakanoita, hämäläisiä, kristityiksi. Siitä tämä kertoo. Joo, eli